Eli tämän kirjan nimi on Irina tietää liikaa ja tämän on kirjoittanut Aleksandra Marinina. Ja tämä on Kamenskaja-sarjan ensimmäinen osa ja tämä on niinku rikosdekkari. Ja tämä kertoo siitä, kun Venäjän sisähallinnon tutkija Irina Filatova murhataan sen omaan asuntoon ja sitten sitä murhaa aletaan tutkia. Ja sitä murhaa tutkii Anastasia Kamenskaja ja sitten siinä kerrotaan niinku sen Kamenskajan elämästä ja sitten myös perehdytään siihen murhattuun eli Irina Filatovaan. Ja sen ensimmäinen kappale menee näin. Murhaajia oli 3: tilaaja, organisoija ja toteuttaja. Parhaimmaksi olonsa sinä yönä tunsi tilaaja. Hän oli päättänyt asian, antanut tarvittavat ohjeet ja odotti nyt saavansa kuulla tuloksista. Päätöksenteko oli ollut rankkaa ja vaatinut pitkiä pohdiskeluja ja puntarointeja ja monia yrityksiä ratkaista asiaa pehmeämmin, rahalla, taivuttelulla ja uhkailulla. Tilaaja ei suinkaan ollut halunnut ryhtyä murhaajaksi, mutta vielä vähemmän hän halusi vaarantaa asemansa. Hän oli siirtynyt nykyiseen virkaansa pitkän nuorisoliitto- ja puolueuran jälkeen, ja nyt 42-vuotiaana häntä voitiin pitää ammattijohtajana. Se tarkoitti sitä, että tärkeintä hänelle olivat ideat, joiden avulla hän pyrki esimiesten suosioon ja taito valita henkilö, joka kykeni toteuttamaan ideat, ja jonka hän saattoi vetää vastuuseen, jos ohjeita lyötiin laimin. Tilaaja muiden hänenlaistensa päälliköiden tavoin ei tehnyt koskaan mitään itse. Annettuaan ohjeet hän huokaisi helpottuneena eikä vaivannut päätään mahdollisilla vaikeuksilla, koska oli aivan varma, että kun hän on kerran määrännyt, niin kaikki tehdään. Toteuttaminen perustuu pelkoon, ja hän kyllä tiesi, miten toteuttajat saadaan pelkäämään. Tälläkin kertaa hän päätöksen tehtyään säilytti kaikki huolet organisoijalle ja nukkui itse rauhallisesti ensimmäisen kerran 0,5 vuoteen. Ja viimeinen kappale, että hän ajatteli hellästi Ludjasenan Jovaa 10. heinäkuuta oli 4 päivää.